Tervetuloa katsomaan kaapelimaista käsityötä YouTube-kanavaa. Mun nimi on Jaana ja tänään on maaliskuun 28. päivä. Poikkeuksellisesti kuun lopussa nyt kuvataan, koska viime jaksot on ollut värjäysjaksoja tai värjäyskokeilujaksoja ja tässä on ollut kaikenmoista puuhaa. Ajattelin pitää sellaisen NS-perinteisen käsityöjakson. Mullahan siis ei kauheasti mitään, mulla on siis tosi paljon keskeneräisiä projekteja, koska mä teen opistomateriaalia ja mallimateriaalia someen ja kaikkia muuta työtä. Siis mulla on tilaustyö tuossa kesken ja semmoista, niin tää on tää aamuaurinko nyt tämmönen. Hei Väiski, missä sä olit? Mutta kyllä mulla on teille jotakin näyttää. Mä oon siis innostunut tosi kovaa virkkaamisesta jo itse asiassa viime vuonna. Mä oon virkannut tosi paljon. Siis ihan älyttömän paljon. Mulla on tällä hetkellä 3 virkattua paitaa kesken. Ja sit mulla on 1 sukat. Ja sit mulla on amikurumeja. Voitko Väinö lopettaa? Tässä on nyt jalat nostettua jonnekin, koska minun jalat ovat herkulliset. Ootas nyt, olisiko toi? Ja itse asiassa mulla on ihan oikeasti kaikkia muitakin projekteja suunnitteilla. Eilen aloitin yhtä makramee-työtä, koska mähän on siis semmonen rönsyilevä käsitöiden harrastaja, niin mulla pitää olla monenmoisia projekteja. Ompelua, virkkausta, neulomista, kirjontaa. Sitten mä just mietin, että mulla olisi tuossa 1 nypläystyökin kesken, että voisi ottaa sen pois pussista, kun tää kämppä olisi joskus siinä kunnossa, että mahtuisi pöydälle jotain. Niin mulla pitää olla paljon projekteja, että mulla pysyy niinku mieli virkeänä. Mä viime jaksossa värjäilin ja edellisjaksossa tein semmoset kokeiluvärjäykset ja siitä ihan varmasti jossain vaiheessa lisää tuolla Jaanan Lankapajan instassa, koska kyseessä on harjoitteluja, opiskelua värjäyksen puolelta ja ehkä tulevaisuudessa myöskin niin kuin myös myyntiin asti. Että katsotaan mitä tapahtuu, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Meillä on siis keittiöremontti valmistunut justi. Sen takia meillä on niinku tavaraa joka paikassa, koska mä oon tyhjennyt keittiötä. Ja nyt mä yritän niinku löytää heille uudet kodit kaikille tavaroille. Mä just mietin, että meidän ovikellon toinen puoli tossa. Sitten meillä on ollut sellainen seinä semmonen, missä on kaikkia koria ja esimerkiksi mä uskalla ottaa tuota pois, jos tuo puhelin kaatuu. Eli semmosia niin kuin kynätelineitä ja laskutelineitä ja kaikkia semmonen seinä, niin se etsii vielä paikkaansa. En tiedä minnekä pääsee. Meillä tehtiin siis todellakin iso remontti, keittiöremontti. Päätettiin, että nyt vanhat kaapit lähtee ja olihan nyt toki vanhatkin. Rungot oli 90-luvun lopulta ja taisi olla niin kuin ovetkin. Ja me ollaan ne 2002-2003 siirretty niin kuin meidän keittiön paikalla. Siis keittiö oli samassa paikassa, mutta se vähän muuttuu. Mutta me käytettiin silloin kaikki vanhat rungot ja ovet ja muokattiin siihen kuntoon, mihinkä se on ollut tähän päivään asti.
Ja siellä, niin kuin tiedätte, niin tiskialtaan ja hellan siinä ympäristössä, niin kaikki tasot ja semmoset niin kuin alkoi näyttää ikääntymisen merkkejä, niin me päätettiin, että nyt tehdään remontti tässä vaiheessa keittiöön. Siis muuallehan me ollaan tehty pintaremontti 3 vuotta sitten, mutta me ollaan jätetty nämä NS-kalliit vähän myöhemmälle odottamaan. Ja se on nyt tehty ja mun keittiö on ihana. Mä tykkään siitä. Mä oon ensimmäistä kertaa saanut suunnitella väreistä lähtien koko keittiön. Ja nyt mulla on sellainen iso leveä taso, missä mä saan tehdä ruokaa ja kaikkia. Ja nyt mulla on niin sanottu nurkkahella, 50-senttinen nurkkahella pois ja nyt mulla on leveä 60-senttinen. Ja mulla on vähän niin kuin tohduksissa koko keittiöstä. Mutta saattaa ehkä joskus vilahtaa videolla. En tiedä, koska mä en välttämättä halua nyt ihan meidän kotia teille esitellä kuitenkaan. Mutta viime vuodesta puheen ollen, mullahan on siis se tavoite lankakerä per päivä tai lankanöttönen per päivä kuluttaa loppuun. Ja mä oon unohtanut ihan oikeasti kertoa teille paljonko mulla meni viime vuonna lankaa. Niin montako kerää mä kulutin. Ihan siis tavoitteeseen en kyllä päässyt. Enkä pääse tänäkään vuonna, jos en mä nyt sitten jää töistä pois. 62 kerää lankaa käytin loppuun. Ja joo, ihan hyvin. Melkein reilu kerä per viikko. Siis tällä työtaarilla, mitä mä tein käsitöitä ja kaikkea muuta, niin ei voisi niinku olettaakaan, että niinku ihan oikeasti mä tuhlaisin niinku kerän per 150-100 grammaa per päivä lankaa, ei todellakaan. Et pitää olla tosi isoja projekteja, paksua, nopeata lankaa ja toki mä laskin jämiäkin siihen, vähän semmoisia isompia jämiä, mutta mulla on itse asiassa yksi neulottu puuvillan jäämälankapaita tuolla kesken viime kesältä, joka on varmaan tossa ja onkin määrässä. Ja minähän oikeasti vakavasti harkitsin, että mä purkaan sen, koska se niska ei ole semmonen, että mä olisin tyytyväinen siihen. Niin miksi mä tekisin sen loppuun. Mulla on monta muutakin neuleprojektia, mitkä mä oon ajatellut, että mä purkaan. Ja sit mulla on no siihen kun sun nyt piti tulla. Kun äitin jalat ei ole maassa, niin Väinö tulee äitin jalkojen luo. Niin mistä mä olin puhumassa? Niin, purettavista projekteista, jotka on siis ihan oikeasti maannut tosi kauan puikoilla tekemättömänä. Ja on varmaan niin kuin neulonut sen takia, koska kaikki muukin neuloo. Ja mä en edelleenkään ole semmoinen tyyppi. Sitä ehkä haluaa sitä hyväksyntää niin kuin täällä neulegenessä niin sanotusti, että kun sä neulot sitä mitä muukin, niin sä oot niin kuin joku. Niin mun pitää taas itseäni niin kuin koputtaa päähän, että nyt Jaana niin kuin ihan oikeesti, kun se ei ole sun juttu, niin miksi sä teet niin? Niin mä varmaan purkaan sitten. Siksi toiseksi tietyt alpakkalangat, alpakkakuitu yleensäkin, niin mä en pysty sitä tekemään pitkää pätkää. Siinä on joku juttu, mikä aiheuttaa niin kuin astman kohtauksen. Ja, mulla on nyt alpakkalangat siinä, niin kuin, että pitäisi jaksaa naputella niin johonkin kirppisryhmään myyntiin. Että luopua niistä, koska
miksi mä neulon semmoista lankaa, mitä mä en pysty. No, äitin jalat on siinä. Meillä tämä herra Väinö hoksasi tuossa joulun aikoihin, että hän on poika. Ja tässä nyt harkitaan vakavasti, että pitäisiköhän meidän käydä eläinlääkärillä, koska hän on välillä erittäin, tai siis jatkuvasti irti ollessaan ärsyttävä, raivostuttava. Ja jalat on mielenkiintoiset. Mutta koska hänellä on tämä maailman ihanin luonne, niin en tiedä halutaanko me välttämättä. Ja on tässä vähän semmoinen, että kuka kyllästyy ensimmäisenä ja soittaa eläinlääkärille. Mä olisin soittanut jo monta kertaa, mutta muut ei ole antanut lupaa. Onko se syli? Minä nyt enää syliin tuu, mä oon niin iso mies. Kokeilla. Tuukko se näytille? Minä olen täällä. Olen Väinö. Onko mulla takki oikein päällä? Joku se on. Mä vedän väiskivemmel täällä. Sano heippa kaikille. Sano heippa kaikille. Äitin pikkupoika. Äitin pikkupoika. Sitten niinku tällaisia pieniä vuuruja. Noin. Nytkö pitäisi lähteä taas reissuun? Reissun päälle. Ponkaisetko? Joo. Se on siis, jos mä en ole teille kertonut, niin hän on luppakorvan ja hermeliinin sekoitus. Eli hän on siis tämmönen suht pieni. Painokohan alle 3 kiloa. Ja sit sillä on noin korvat tommoset ropellit. Lyhyet. Siis ihan semmoset, ei nyt mikään hermeliinin korvat, mutta lyhyet kuitenkin. Ja hänen isänsä oli semmonen kermanvärinen, semmonen kermankeltainen. Sen korvat roikkuu niinku tuolla maassa ja sit äiti on tommonen tumman ruskea tai tommonen ruskea, mikä hänellä on korvissa. Siksi koko sisaruskunta on kirjavaa. Niin. Takasikko. Sulla on itse asiassa isäs väriä tuolla selässä. Huomasin justiin. Tai sit se on käynyt jossain siivoamassa pöydän alustoja. Mutta tämmönen, niin. Hän saa siis korvat ihan ylös, mutta sitten kun se on rentona ja ei huvita mikään, niin korvat on ihan oikeesti niin kuin vaikka missä asennossa. Jaa. Sinne. Noin. Mutta jatketaan käsitöitä. Tää lähtee nyt rönsyilemään, koska mä en ole jutellut teille pitkään aikaa, niin tää on tämmöstä rönsyilyä. On mulla jotain siis valmistakin. Mä oon virkannut, ihan oikeesti mä oon virkannut. Ja mulla on yksi virkkausprojekti vielä jossain hukassa. Mä en löydä sitä mistään, mutta johtuu varmaan siitä, että mä oon joutunut niin kun, täällä on nyt niin paljon tavaraa täällä mun työhuoneessa, että ei se nyt kyllä varmaan täällä ole, se on tuolla jossain lankojen seassa
ehkä tai jossain projektipussukassa, mitä mä en ole vielä löytänyt. Niin, niin näitä on tullut näitä neuleprojekteja ja kaikkia muuta projekteja vastaan, että mä oon ajatellut purkavani juttuja. Mutta tämmöisen löysin. Tän mä tein nyt sitten viime viikonloppuna valmiiksi. Tää on päättelemättä, mutta tää oli ihan oikeasti jossain. No näissä kohdissa oli pari tekemättä, koska tää kohta pitää tehdä aina omalla langallaan. Täällä on siis langat päättelemättä vielä. Täällä näin. Nämä on semmosia vihkoja, on Dianaa ja tämmöstä virkkauspitsiliina, mitä on myynnissä ollut kaupoissa. Niitähän ei siis nykypäivänä, mä en niitä ole löytänyt mistään. Ja nyt ne kaikki 3, 4 vai 5 vihkoa, mitä mulla on, lehtä, mitä mulla on, niin mä oon selannut niitä tosi kuumeisesti, koska mä haluaisin aloittaa uuden projektin. Sitten mä tiedän, että yhdestä lehdestä mulla on pellavasta punainen liina tulossa. Ja sitä liinaa mä en löydä mistään, että mä en tiedä oikeasti missä se on. Ja mä haluaisin aloittaa toisen uuden erivärisen pellavaliinan, koska se on punainen, niin se on suunniteltu jouluksi. Niin siellä nyt ei ole väliä, vaikka mä en sitä nyt ihan just löytäisikään, mutta mä tiedän, että siinä ei ole paljon enää jäljellä, niin olisi ihan kiva saada se tähän intoon myöskin tehtyä pois. Mutta mä voin aina aloittaa uutta. Ja sitten mulla on muutamia muita virkkausprojekteja kesken, amikurumia ja ei mulla ole yhtäkään niinku tässä niinku näyttää, että voisi tehdä niinku näitä amikurumia. Mä pystyn tekemään teen aina vähinsäkki. Tää on semmoista vähän enemmän käsille ottavaa ja pientä näpertämistä. Niin tää vartalo on tietääkseni aloitettu, mutta se on varmaan tuolla, koska sekin on siirretty pois tuolta. Et sä pääse siitä. Niin, tämmösen ihanan liinan tein. Tää on mun mielestä tosi kaunis. Lankana on toi Sheepiesin Maxi Sugar Rush, mitä mulla on vielä varmaan 2-3 kerää kaupassa myynnissä, koska mä oon päättänyt näistä ulkolaisista luopua. Niin sieltä löytyy alekopasta vielä jotain, olisiko valkoista ja sinistä ja ehkä saattaa löytyä tätäkin. Mitäs tästä vielä? Tää siis painaa 45 grammaa, mutta mä oon joutunut aloittaa tähän toisen 50 gramman kerän, missä se nyt sitten on tossa. Ja elikkä siis tää pieni pätkä, viimeinen kerros piti tehdä sillä toisella kerällä. Eli mulla on nyt siellä vajaa kerä nyt niin kuin tätä samaa lankaa. Mä uskon, että siinä vähän, koska tää on merseroitua, niin juoksevuus on ollut varmaan kerällä ihan oikein, mutta koska merserointi ja nyt kun mä oon tämän pessyn, niin painoa kadonnut, niin sen takia tää painaa nyt mun puntarin mukaan 45 grammaa, mutta tähän on mennyt niinku, jos mentäis keräpainon mukaan 50 grammaa, niin tää painaa 55 grammaa. Mutta tää nyt pitää päätellä tästä jossain vaiheessa ja panna pöydälle. Mulla on siis, mä sain myös tässä remontin yhteydessä kukkapöydän. Nyt mulla on kukat kaikki saman pöydän ääressä ja mulla on siellä jo yksi vanhempi pitsiliina. Ja mä haaveilen, että mä paan nämä kaikki sinne, että mä täytän sen, koska sä tiedät, että kun sä aluslautaselle kaaratta jonnekin, niin aina menee vähän vettä ohitte. Niin mä vähän suojelen sitä tasoa sillä sitten, että mulla on siellä kangasta niin sanotusti välissä. Ja ajattelin tehdä niinku eri värisiä liinoja, koska mä en pysty neuloa samaa ohjetta, enkä välttämättä samaa lankaa samaan paikkaan. Niin enkä yleensäkään samaa, siis
mä en pysty neuloa samaa ohjetta 2 kertaa. Niin ajattelin tehdä semmoisen kirjavan kukka pitsiliina jutun. Ja sitten varmaan semmoiset isommat ja nätimmät. Ehkä nyt toivoo, että menee sitten niin kuin kaappiin odottamaan vaikka juhlapäiviä tai jotain muuta vastaavaa. Sitten mulla on täällä toinen, joka on tehty Kauneimmat käsityöt-lehdestä, siis viimeisin 226. Ja siellä on toi Iida Laureenin suunnittelema niittysetti. Ja siellä on tämmönen niittypitsiliina. Ja miksi tää lähti puikolle on sen takia, että tää on siis virkattu kuussäikeisestä kalalangasta. Ja nykyäänhän siis kalalangat saa tämmöisissä, saa myös noita isoja rullia, mutta saa tämmöisiä, nykyään on siis tämmöisiä 100 gramman keriä. Ja mullahan on siis kaikki värit myynnissä itsellä siellä Jaanan Lankapajan verkkokaupassa. Niin kaikki 6, 12 ja 18 säikeiset rullat on myynnissä. Niin sen takia tää lähti heti puikolle. Tuossa on muuten yksi hammaslääkäri. Kaikki löytyy. Niin sen takia virkkasin tää. Ja tää oli siis harvinaisen nopea pitsiliina virkkausprojekti. Mä oon aloittanut tää viime lauantaina. Mä en muista teinkö mä sunnuntaina, koska mä tulin oksennustautiin, niin mä oon tyyliin nukkunut koko sunnuntain. Ja sit mä oon tehnyt tätä iltaasin ja vähän joka välissä. Tää painaa 31 grammaa tää liina. Ohjeessa oli 125 koukku. Mä oon tehnyt tän 1,5 eli 1,5 koukulla, koska mulla ei ollut mökillä muuta mukana. Ja totesin, että ei haittaa yhtään. Mä kyllä vähän aluksi kiristelin niin sanotusti, että mä pääsisin samaan, mutta mä totesin, että se olisi ollut ehkä mulle liian pieni se 125 koukku kuitenkin. Toki se olisi antanut mulle enemmän sitä niin sanottua löysyysvaraa, että mä olisin saanut virkata vähän niin kuin vapaammin. Mutta kyllä mä oon täällä lopussa virkannut sitten ihan normaalisti. Ohjeesta mietin, että tää on nyt sarjassamme näitä, että mun pitäisi päästä ohjeen sisälle. Mun pitäisi osata ymmärtää, niin kuin mä haluaisin oppia ymmärtämään sen silimukkojen lisäyksen matematiikan, millä sä saat pidettyä sen niin sanotusti kuosissa, että kun sä pingotat sen, niin siitä tulee hyvä, täydellinen. Ja en ole käyttänyt nyt nuppineuloa, koska mulla ei ole sellaista alustaa, että mä voisin nuppineulolla pingottaa. Ei tuu se kupruulua eikä mitään muutakaan semmoista. Ja kun tehdään jotain tämmösiä siltoja ja kaikkea muuta vastaavaa, että pitääkö sun jossain vaiheessa niin kuin saada se tasaantumaan, se silimukkamäärä niin kuin pyörävirkkauksen periaatteeseen, niin se mua kiehtoo nyt niin kuin semmoinen, että mä haluaisin sen matematiikan oppia. En tiedä, kerkienkö koskaan, tuleeko semmoista aikaa, että mä voisin viedä sen niin sanotusti sille tasolle. Ja sit mä kuitenkin haluan tehdä näitä tämmöisiä juttuja. Tää olisi ehkä vaatinut ihan oikeasti nuppineulat. Mä oon tätä raakasti pingottanut ja mä oon tämän prässännyt, siis kastellut ja höyrysilitysraudalla prässännyt. Joo, niin justi. Ja kyllä tää nyt asettuu, mutta täällä on edelleenkin semmosia epäkohtia, että
Mä olisin ehkä pitänyt pikkasen näillä silloilla. Otas nyt esimerkiksi tossa. Niin ottaa vähän vähemmän silmukkoja. Ettei sinne tuu sitä tällaista kupruulua. Ja tommosia. Koska se nyt varmaan ehkä vaikuttaa se 0,25 millin koukun kokokin tähän. Mutta koska kalalanka ei anna periksi, niin sä et voi tätä määräänsä enempää niin kuin oikeasti kiskoa. Mä siis kiskoon tätä ihan oikeasti tosi kovaa. Ja pitsiliinahan vaatii sen, että sä avaat sen niin kuin kunnolla. Mitä sä teet? Hetkinen! Ei sitä saa syödä. Ihan kaikkia tarvitse syödä. Mutta kaunis siitä tuli. Ja tää kyllä ihan oikeasti menee mulla. Oli jo kukkapöydällä, että kävin hakemassa sen sieltä, mutta se oli siellä kuvausta varten ja mulla on edelleen langat täällä päättelemättä. Mulla on näitä kuussäikeisiä kalalankakeriä tuossa odottamassa muitakin värejä ja aion virkata siitä langasta lisää niiden ulkolaisten saksalaisten ohjeiden mukaan, koska mä löysin aivan ihania ohjeita niistä virkatusta virkkauslehdistä. Ja sit mä oon myöskin selannut vähän tarkemmin nyt näitä tilaa, kun mullehan tulee siis tyyliin melkein kaikki käsityölehdet ihan vain työnikin puolesta, niin niissäkin on kaikkia kivoja virkkausjuttuja. Niin sen takia on myöskin niitä nyt sitten selaillut ja miettinyt, että mitä tekisi seuraavaksi. No, itse asiassa eilen aloitin yhden makramee-projektin kotiliesi-käsityö tammikuun numerosta. Mutta siitä sitten myöhemmin lisää. Ja varmasti Jaana Lankapajan Insta-tileillä, koska siellä mä kerron enemmän niinku semmosista projekteista tai niinku näytän semmosia projekteja, mihinkä mulla on langat myynnissä, niin kuin toikin, niin varmaan tulee ihan tässä piakkoin sinne, koska on niin sanottu pääsiäisteema. Sinnekö pitää päästä? No, voi. Olikos mulla vielä teille jotain? Ei mulla varmaan oo. Mun pitäisi käydä nyt ton kansallispukuliivin kimppuun, että mä saisin sen edistymään. Ja sitten pitäisi varmaan vähän pestä laattiota, koska rakennuspölyä löytyy vielä tuolta toiselta puolelta. Ja sitten mä oon haaveillut, että nyt kun mulla on ne kukat, niin mä katson, että osassa on tosi huonot mullat. Mulla on siis ostettu multaa paljon, mulla on ostettu lasipullo, mä haaveilen terraariosta. Ja sitten mietin yhtä vähän isompaakin semmoista aavikkoprojektia. Huomaa, että kun kevät on tulossa, pihallakin olisi jo varmasti puutarhahommia, niin nämä puutarha ja multapeukalot alkaa syyhyämään ihan oikeasti. Koska mulla on mun oma elämä, mulla on mun oma vapaa-aika, mä en jatkuvasti halua tehdä töitä, enkä tee töitä, vaikka mä teenkin monia eri töitä, niin silti mulla pitää olla näitä harrastuksiakin ja inspiraation lähteitä ja tekemistä ja monenmoista tekemistä, koska mun luonnevika on se, että mulla pitää olla paljon kaikkia. Kaikista ei välttämättä teille kerro, enkä missään muuallakaan, ja mä oon todennut sen ihan hyväksi, että mä pidän osaa omana tietonani, mutta eihän sitä koskaan tiedä, jos mä innostun teille kertomaan jotain muutakin kuin käsitöitä. Puutarhan hoitaminen ja kaikki muukin semmoinen puutarhan tekeminen, näprääminen on myöskin osaltaan jonkinmoista käsityötä, luovuutta, inspiraatiota. Ja mä ihan oikeasti haluaisin käydä joku
puutarhamessut, siis asuntomessut, mökkimessut tai joku semmoset, niin tänä kesänä. Onko semmosia jossain? Jos mä saisin ton isännän innostumaan, että voitaisiin lähteä katsomaan seuraavan remonttiprojektin ideoita jostain. Ne on sitten tietenkin heinäkuulla, kun meillä on jo tehty kaikki. Mutta olisi ihan kiva. Kiva päästä näkemään ja saamaan ideoita. Olisi muuten ristipistoprojekteja tuolla kesken ja uusia. Sitten mä haluaisin ihan oikeasti käydä paperinarujen kimppuun, koska mä tiedän, mulla on siis monta ideaa päässä, mitä pitäisi toteuttaa. Mutta mä en ole löytänyt vielä siihen aikaa. Sitten mun pöytä on sen näköinen, että tähän ei ihan oikeasti mahdu yhtään mitään. Mun pitäisi täällä siivota, panna kirjoja hyllyyn. Mutta tää on varmaan se luovan ihmisen tila, koska kaikki on leviällä. Okei, olisiko tää tässä? Kiitos sulle, kun sä olit siellä. Muista tilata tää kanava. Saat inspiraatiota, kuulet turhanpäiväisyyksiä ja kaikkea. Jos oot somessa, niin ota Jaanan Lankapajan Insta-tili ja Facebook-tili seurantaan, koska siellä kerrotaan ihanuuksia langoista ja kaikesta muusta. Jaanan Lankapaja on siis suomalainen lankaverkkokauppa, jossa on keskitytty pääasiassa Suomivillaan ja oman Lakian laidalta lankasarjan myötä, koska mulla on siis oma lankasarja, jota mä tuotan. Ja sitten sieltä löytyy kaikkea muutakin, mutta niitä sä pystyt katsoa sieltä. Niitä on niin paljon, että esimerkiksi kalalangat on semmoinen mun suosikkilanka, niin ne on siellä sen takia. Ja suomalaista työtä. Itse asiassa taitaa olla vielä avaa-lipputuotekin. Nyt me lähdetään Väinön kanssa editoimaan tää video. Mä menen juomaan kahvipannusta nokon pois ja sitten mä alan tekemään jotain. Ihanaa huhtikuuta, hyvää pääsiäistä ja ihanaa kevättä teille kaikille. Nähdään taas. Moikka!